Se on moro. No niin, nyt olisi se aika vuodesta, kun pääsis kevätpukkia kyttäämään ja mikäs se hienompaa kuin 19 astetta lämmintä ja tyyni ilma. Ja aurinko paistaa ei pilveä, niin istua tuohon pellon reunaan kattelemaan, mitä liikettä siellä on. Ja tosiaankin äsken käytiin kivääri kohdistamassa ja se kävi ihan kohdalleen vielä talvejärjiltä. Mennään kattoo, joskus sieltä jotain tulisi näkyviin tänään. Ihan pakko ampua vielä ensimmäisin päivin, tai muutenkaan, mutta lähdetään kattoo, joskus sieltä joku sopiva yksilö tulisi ja jätetään ne semmoiset nuoret, hyvät pukinolut niin kasvamaan, mutta semmoiset ylivuotiset sojosarvet ja jos joku iso pukki oikein tulee, niin katsotaan, jos päästäisiin ampumaan. Mutta mennään ainakin ottaa raitista ilmaa ja katsotaan mitä elämää tää muuten on. Hyvin on pukkeja ainakin ollut liikkeellä ja nyt kun tuossa kävi yhden lenkin heittämässä autolla, niin peuroja on kyllä joka paikassa. Niistä ei pulaa ole. Katsotaan miten meidän pukkijahti tästä eteenpäin oikein menee sitten. Lähdetään katsomaan kuin meidän käy. No niin. Alkaa olemaan mun osalta tämä ilta paketissa ja lähdetään huomenna koittamaan se uudelleen illalla. Ja nyt ei tosiaankaan yhtään kaurista näkynyt. Mut peuroja näkyy sen edestä, niitä tuli tuohon 6 kappaletta tuli. 4 sarvetonta, todennäköisesti suurin osa niistä oli viimevuotisia vasikoita. Sitten 2 pukkia. Ne aika lähelle tulikin tuohon, parinkymmenen metrin päähän tulivat maatoon. Ja alkaa olemaan sen verran hyttyisiä, et ei pystynyt olemaan huitomat, niin peurat sitten karkkoontui tuohon pellon reunaan ja vähän aikaa siitä, niin ne lähti pois.
Mut sen pidemmittä puheitta, niin semmonen avaus ja mikäs tän parempi. Keli on viimeisen päällä ja ensimmäiset käenhuudokki kuuluu. Niin tästä on ihan hyvä jatkaa huomenna ja katsotaan joskus olisi kauriit liikkeellä huomenna. Se on moro. Ei siinä. Ota toi. Se ei varmaan pelästy kauheasti. Taas oli. Näin liian tosta. Ei se kauan. Se on se iso. Älä jo. Et ammu. Ammu.
Osu. Hyvin. Noniin. Osuuko? Toinen ei ainakaan osunut. Lähdetään kattoo. No niin, morjesta. Tosiaankin vähän alkoi sillä yllättäen. Me tuli riistakameraan kuva täältä mettäpellolta. Kauriit on tuossa pelloa syömässä, siinä on pukki mukana. No, päästiin tohon, niin iso pukki, mitä ollaan tavoiteltu, niin tuli peltoon. Ja Lassi pääsi sitä ampumaan tosta vähän sellainen yllättäen tuli tilanne. Ja nyt lähdetään kattoo, miten kävi, ja ainakin ensimmäisen merkkas hyvin. Toinen meni jo sit vähän ohi. Mut. Ei se mitään, lähdetään kattoo. Oliko se Lassi nyt elämä ensimmäinen kevätkauриspukki ja kaurispukki ylipäätään? Ja Se oli eka kaurispukki. täytyy kyllä sanoa, että nyt on komea pukki nuri ensimmäiseksi. Tää on hieno. Kyllä tää. Hieno ensimmäiseksi. Nätti. 6 vai 5 piikkiä. 6 se taitaa just olla. Mut nyt on komea. Hieno pukki. Onnittelut väärällä kädellä. Ihan nappilaukaus, vaikka se siinä vähän pienen yllytyksen jälkeen pääsi liikahtamaan. Mutta vähän alkoi nyt hyvin tämä jahtikausi. Jatketaan tästä ja otetaan suolet pihalle ja lähdetään nylkemään.